Mä olen näyttelijä Pirjo Lonka ja mä oon näytellyt 30 vuotta. Mä oon näytellyt teattereissa, paljon tehnyt TV:tä ja elokuvaa ja kaikkea. Mä vähän luulen, että Suomen kanssa ei ole voinut välttyä mun naamaa jossain näkemästä, mutta toivottavasti positiivisissa merkeissä. Mulla on ollut haasteita näön kanssa varmaan suurin piirtein, jos mä oikein muistan, niin 40 hujakoilla, kun huomasin, että alkaa tulla se kuuluisa ikänäkö. Että mä luen paljon ja teen ristikoita, niin silloin mä huomasin, että mulla alkoi olla, että mä en enää näe ilman joko suurennuslasilla piti ruveta zoomaamaan kuvia tai sitten ottaa just semmoiset halvat lasit. Linssileikkauksessa käytännössä vaihdetaan tämä ihmisen oma mykiö ja sinne laitetaan muovilinssi tilalle. Muovilinssin voimakkuutta me voidaan vaihtaa. Tavallaan juuri potilaan tarpeiden mukaan sitten säätää semmoiseksi, että joko se on tämmöinen monitehoinen, jolla näkee sitten eri etäisyyksille hyvin, tai sitten se voi olla yksitehoinen, jolla esimerkiksi kaukonäköä vain parannetaan. Mä päädyin sitten tekemään toimenpiteen sen perusteella, kun mä tapasin sen leikkaavan lääkärin, eli sen silmäkirurgin. Se oli todella rauhoittava ja sitten mulle tärkeää oli se, että hän ei lupaillut mitään liikoja. Mä olin hirveän realistinen siinä, että mitä se leikkaus tekee. Leikkauksen jälkeen mä pääsin heti tuohon pieneen huoneeseen itsekseni rauhoittumaan. Mulla annettiin kahvia ja leipää ja mä sain hemmoteltiin siinä. Ja sitten mä kyllä heti leikkauksen jälkeen mä sanoin, että Herran Jumala, siis mä näen jonkun pienenkin tekstin siinä, mitä tuli. Mä olin heti silleen, että mä en voi uskoa, että siis mun silmät on äsken leikattu ja nyt mä näen. Mulle se oli ihan semmoinen, että ihme on tapahtunut. En mä siis pystynyt mitään pientä tekstiä lähdet lukemaan. Yhtäkkiä kun näkee, se mä oon, halleluja. Leikkaus on parantanut mun elämänlaatua ihan 100%, kaikki mitä tulee näkemiseen. Ja sitten se, kun tää on kivutonta, tää on ihan ihmeellistä, että sä vaan lepäilet tossa aikaa, että joku leikkaa sun silmät kuntoon.